No niin, tänään pelataan Play 3. No siis pelaan tätä yhtään. Tätä Play 2. Onko pelaa sitä kyllä, mutta sitten what? Vääränlaista. Mitäs muuta? Mä löysin tämmösen dekin, kun 3-vuotias, melkein 4-vuotias, kun mä teki tämmönen ja nää toimii tässä mukana. Mutta mennään vaikka tällä dekillä tähän. Mä voisin ei mitään, ei vielä mitään, mutta olen nähnyt sen videon vielä. Te tuutte näkee sen videon myöhemmin. Good luck. Cooler, sillä on graveyard deck. Ei anneta sille hirveästi extraa, joten tuon näin niitä parpsit. Skelearm. Well played. Jes, toi Loki menee suoraan minipekkainen se sanon mei. Tuolla on tupla Pekka näköjään. Hyvä, tää meidän tyyppi puskee tuolta vasemmalta. Samalla kun mä hyökkään. Kun mä puolustan, mä saisin torniin. Wow! Toi meni huonosti toi executing. Saatiin melkein King's Towerkin. Well played, well played. Hehehe. Hihi. Lähdetäänkö laittamaan tämä? Ei, miksi toi ei tapaa? Minkä levelin chappi tai joku 7? Hyvä. Toi spawnaa niin. Okei. Good luck. Thanks. Nyt mä haluan kyllä nähdä missä on. Cooler. Okei. Ehkä se selittää niin. Ja. Ai tää on sittenkin näin ylös. Mistä tää toinen? Huutomerkki. Okei, voin pitkätä myös. Tavallaan voitettiin, koska se oli tosi huonossa. Tai tuo toinen oli tosi huonossa arviossa. Mun mielestä ainakin Frozen Pikku huono. Silleen nykyään, kun kaikkihan melkein on siellä Läkessä tai Hawk Mountainissa. Huono logi. No, osuu se tuohon yhteen Elite Barbiin. Se ei hirveästi lohduta asiaa ja noita on vähän minionita magia. Hyvä, että ne ei sano mitään muuta. Okei. Sinne meni Golem. Minkälainen? Tälläkin Golem deck. Mäkin laitan Executionerin tänne. Jyystämään minipekko kaksosvarpo. Oi, nyt oli ehkä, en mä tiedä, oliks toi hyvä varpol vai ei. On se ainakin ok. Ei ollut huono. Mutta en tiedä oliko hyvä vai silleen. Oliko se oikeesti valueis? Ups. Nyt pitää sitten saada puolustettua just tämmöiset hyökkäykset täältä ennen kuin ne saa meidän torponeen. Mutta me todennäköisesti saadaan sen niiden torni nyt. Ei saakaan eikä. En tiedä. Miksi mä veikkailen koko ajan? Niin meidän Baby Dragon kuolee tohon. Okei, me saatiin vaan ehkä yhtä hyvin damagea. Mä mentin souttelua pelissä vähän johtaan.
Ei paljon, mutta hieman. And I wanna dance. Take money. Lokataan noin. Itse asiassa meidän ei tarvitse mitään muuta tehdä kuin yrittää puolustaa, koska meillä on golem. Niin me saadaan yhdellä golemilla toi toinen torni. Onks tossa muuten valkkyri? Ei. Vittu. Ei, mitä ihmettä? Miten toi sai ton tornin melkein jo? Tää on kyllä niin oikeesti hermoja raastavaa. Se saa niinku yhtäkkiä jonkun tornin tuolta niinku. Niinkö? Noniin, nyt. Nyt on meidän aika. Nyt on vittu meidän aika. Yes! Toi oli lähellä. That was close. Oh my god. Se oli lähellä. Voin sanoa jopa, että me ei oltais ansaittu tätä voittoa säästä. Ajatellaan 31 päivää. Tähänkin on mitään, mutta 31 päivää. Kuukauden niinku töissä. Joo. Oho, löllypä niin. Ja mä taidan lopettaa tän videon tähän. Nähdään seuraavassa videossa todennäköisesti. Moi!